Oi! Oi! On 4 Oi! minuuttia. Oi! Tuu mörkki. Tää testaa flashe nopee. Mitä vittua? Toi kyllä Haalandi pistää vaan semmoset. Sinne meni. Siitä! Eiköhän nyt se... Oh no. Se on nuppi näkyy. Ui. Mulla ei enää saatana kissan refleksi. Miksi se sortille? Jumalauta! Niin, aivopesti yleensä. Vittu mikä lagi, Diigeli vaan. Vittu, voitaisko me kerrankin saada niinku ihmisiä, jotka saa vittu pelaa? Ai. Sait yksi. Saitti yksi. Saitti ei ollutkaan. Mikä spray? Mikä on vitu oven nimi, onks se Squeaky? Oi. Niin. Mikä saatana sen nimi on? Vai en mä vittu muista. En mäkään. Miksi tää Mä on kerropa lagaa sen tää aivoihin. peli näin Hei Pete. Hei Pete, mulla on Päivää. kysymys. Mikä se on se nuke, se normi, se pieni ovi siellä B-saita? Mikä sen nimi on? Pieni ovi B-saa. En minä vittu tiedä. Tiedätkö mua? Jesus heaveni! Eikä Tää keltainen antoi sen vittu mene läpi vaan! Yellow, suck my ass! Oi juu. Holdaa näin kulmi alkaa. No. Mitä sä teit? Mikä sinne Siellä meni? Vittu mun avaimet putos. Voi vittu. Punjabi is the official language of the Indian state of Punjab. Täällä mitä ei. Se et jotain myytää. Mitäs? Oho, gigantiskie! Jumalauta, menisit giganttiin. Trollaaja. Ei varmana oo. Mä pasko housuja Toihan- sinut. Oho. Minä midi hakee yksi sieltä. Sit mua ammutaan päähän ja sit mä suutun ja sit sä voit ampua ne päähän. Onko? Jäähy. Never. Tää vittu peli! Toi sano niin varmasti, että sen on pakko olla B. Vittu se huijas mua! Pois sieltä, tuu vittuu sieltä. Tuu auttaa! Ui rare, inspekti, oh my god! Mitä vaikka ripuli tää gunplay tässä pelissä? Tää on niinku ihan paskaa. Ripulia. Vittu mikä Ripuli. No se. Pitää mennä dessu-asentoon, no niin. Nyt mä tuhoan. Joku. Mä venään tästä mitä kaja persettä. Persettä. Ei! Herra pieksut! Junanajaja. Junanana ja jättää pyssyy mulle. Ei kellään seittää Ui vitsi. kittejä. Kiitti bro. Pitää iskeä tää muija voittamalla tää runni. En mä halua, mä homma. Onks joku saite? Oh. Messi. Vittu se tulee niin vitu hutista. En Arina. Mä tulin ventas. Tuli hutista! Saatana. Missä vaiheessa vittu? Heti sen liekin jälkeen. Ja, vittu ei tullut. Mä katsoin sitä koko ajan kun sä heitit sen sinne sisään. Se oli jo saitilla vittu paikallaan. Eihän ollu. No vittu ei se tullut sieltä. Tuli. Ei tullut. Mä otan klipin. Niin. Oi! Oi! Damn! Oh my god, se otti vähän.
Doris, tak! Oho. No niin. Sorry for murdering. Toimiikohan toi oikein? Joo, toi toimii. Sori, että mä murhasin sun. On ala ole. Oum 2490. Me hämättiin sitä, siellä ei ollut mitään hajua, missä me ollaan. Mä täbbä. Toi kolaa. Aika sekä. Saitin lyks. Helppo. Pitä Siinä on juokse. toinen. Ei oo loppu. Aivan. Tulee 13 on. Vittu. Tulkaa B:lle, tulkaa B. Apua saatana. Mitä? Tää ikin pelaa. Sä sanoit nubis. Niin vahingot. Se meinaa ensin, ettei te vaan tiedä. Kattaa yli. Mitä? Oh! No niin, eli mä käytännössä tapoin sen. Näyttä. Joha. Oli itse asiassa minä, koska mä näin sen ennen sua. Ei pidä paikkaa. Mä näin sen sun ruudusta. Tämä on muumeissa, että töitä ei ole kaikille. Oho. Niin. Tästähän lähtee näkö. Yellow, you need something. Okay? Scout. Yeah. Синий пометка на точку А, то такого нет. Tää on Nigeriasta. Vitun lovei kumminkin. Что? Takana! Yksi vielä. Niillä on taas ei ostettu kitteä, vaikka oli rahaa. Se oli niin voitettu. Kato, meitä se demoman. Niin on. Aika homo. Päässä se petää. Et ole ainakaan VH tällä. Saanut vitun leffosen. Ai. Jotain. Давайте быстренько выиграем и разойдемся. Oi helvetti. No ruski. Nyt ei taas osunut mikki. Nice try, Niin. Duster. Siis mihin To win vittuun this toi game meni because tuommoinen? we cool, he's Joo. only P. 250. B250. On. Kiitti vittu blogista. No niin. Toi S ampuu jotenkin ihan vitun nopea. Mitä vittua se teki? Helvetti kun nää. Noniin. Sori, ei. Tokmanni, the invisible. Ei. Onni, kato mun Mä anime mä. tullut sinne. Kato sitä. Pare antaa takas. Ei Ja oma vielä amputa. Ah! Ah! Jesus Christ! 2 kilo anjumi. Ota sika. Helmeen. Hyvä valo. Oi! Oh! Tää peli. Vittu
Aina. Tuntuu, että mun sänky on vielä lähempänä kuin Makeeseen. No varmaan. Se on sun kämpäs eikä muu. Se on vitun lovi se Immoke. Oho. Se on ihan turbolovi. Hengitä syvää. No ei se! Se kattoo ton. Ja, scheiß auf mein Aim, aber das hat gereicht. Vois se tehdä silleen. Niin. Joo, legit. Pysähdy vittu. No, pitää. Vittu ku se hous. Riivi auki vittu. Kato mä lupaan vittu. Noniin. Eteen. Sipa alkaa. Helikopteri! Ota numero. You didn't hit anything, man. So dumb, wow! You're so shit! Jawohl! Amazing. So dumm! Komin minä aasen! I hope. What hope? I hope, Please, I God, hope. please kill this Russian shit, God, please. What? I'm no Russian. I hope your fucking nation die, you fucking shits. Why you hate me? Why you all German Nazi? Because you're a Hurensohn. What? You are Hurensohn. Hurensohn, du Hurensohn. Schweinehund. Hurensohn. Hurensohn, is, Horsan. In your fucking language, in English, No, kill not your Aha. fucking dumb motherfucker. Nice. Mom is so fucking dumb. I hope your mom get killed. In German we say Hurensohn, it Full means family. dumb motherfucker. Please. Game. Mitä? Oh heli, mä se nyt. Miksi sä seisotoin vitun vinossa? Kuka? Ei. Go man. Mennään aalle sitten. Ei mennään sitten. Noniin. Mennään aalle sitten. Ei ku A-ventti. Se on vika. Vittu se on paska, mulla oli 4 HP. Se... Taas niin tärkeitä asiaa. Nopeammin. Andale. Andale. Sä luulit, että mä vaan juoksen tonne. Meet vaan. Mitähän luulet? En tiedä. Sinne meni. Aha, täällä palaa ihan niinku kaikkialla. Sinne meni, että heilahti. Kaikki jalla. Se oli Kuka kyllä vittu sun hyvä. pommi sinne laitto? Minä. Make. Mä menin. Make meni ku myyrä. Mä en kerennyt nähdä vittu saittia, hän oli kiinni jo. Good job, my friend. Good Green, job. Would love if you could give me an AVP. Can you give me AVP? Otan. Thank you. Saatana mä joudun perikatoon. Tää on joku puhdaskielinen äijä. Fittapo TV. Vittu kun nää saatana viivo... Oi, Nyt täällä tykyttää sydän. Tää on elänyt Nyt sillä tykyttää kikkelissä. Älä sano tollasia, Vittu Pet. se kulli on niin saatana Nyt muna sykkii. hard as rock. Nyt se... Kyllä sykki! Nyt sykki. Ei vitussa oo siinä. Saitille eka, saitille vika! What the fuck man, good job. Alla. Är du svensk eller? Entä svenska? Ne oli 5 prema. Fittapo TV. Kan du vittu arvata om var är vi from? Aika paska prema. Kan du vittu arvata? Hiljaa. Missä? Apua! Missä? No vittu Rambilla se kuoli. Toinen vielä. Täällä seisoo joku mun edessä. Minä en... Mitä? Fuck. Oh. Ok. Ei saa peittää. Drop me jiggle please. Jiggle, desert eagle. No, Desert eagle. Play. To jest negatyw. Toki money. You mommy slucha.
You do. No, you are. You are boom. Suck my dick, you noobs. No. Now. Go back to circus, man. Go back to your country. Go Kazak's back to monkey. circus. Ah, Does anyone need rope? Rope? Yes, I need rope. Gun. Gun. much appreciated. Mä blokkaan Maken paskaksi. No niin mä tiedän sen kyllä. Ne ei oo Sit mä blokkaan Onni. I'm simple. Drop me. Simple take gun. CT lopetti. Mitä? Mulla on pommi. Makesuus. No vittu kun te vaan saatana griippaatte maan. Sä juoksit muhun. Mä oon ihan syytä. Ah! Mieti kun meitä ois 3. Vittu kun Onni vaan Ei se nässä. Noniin. Ei sä enää ehdi. Hyppää alas. Vaan ettei se saa tappaa. Hyppää alas. Älä nyt vielä! Onni. Kirvasta kiinni niinku. Ai no ihan tollain vai? Tälleen näin! Perkele! Siitä. Ota. Opi. Sitten olo. Mä kasvan isoksi, niin mä otan Dragonlore ja Dragonlore. Mid! All mid! Oi vittu. Tää ei oo nyt nukenut, mä pasko housuja syönyt. Oli lähellä. Alko maistua jo paska suussa. Pysy paikalla. Ei kuulu. Mutta ei se sitä tiedä. Össi! Hyppää alas! Aha! Sissäni. Älkää Aina ottako kun naamaa. tulee epäsuoraan, nyt pitää mennä selälteen makaamaan ja avaa suu, jos ne vaikka löytä sinne suuhun ja valtuun. Niin. Oh vittu hiljaa. Aina kun teette sen seksin, niin älä ota naamaa. No niin, mä menen eka. Joo, Mä revin sun Tossa. pään irti. kiitos. Ei mitään. Miksi sä kuolit? Yritit bait. Kun mua ammuttiin aseella. Pete yritti beittaa. Go Pidara. Aina sanoo, että servers in EU and Finland are experiencing isoa Sinä korkeata. sun läski perseessä on siellä. Niinpä. Ja vittu Mä kun laitan- siellä... No Tai teen. pusun. Hyi. No meet Tinder-dreffeille ja Treffille. sit lopus muija antaa sulle pusun, niin oot silleen... Hyi! Pommikin. Älä mulla on viittaa päällä. Ai nyt mulla on. Jos sä et ois heittänyt sitä, me oltais saatu pommipläni. Hyi. Onni, tää on ihan paskaa. Voi vittu, nyt mulla on tää vitun kakkaa se enää. Vittu. Pommirahat! Älä tee sitä! Nothing mid. Okei. Nice. Oot pyssy, Onni? Anna mulle skut. En mä Mä halua voin tota. myydä sitä enää! Voitpa. No en voi! Oi. Auto noobs. No come on. One mid. No vittu, pelaa paremmin. Vittu joku tokkos pitää. Eikä dessu. Vain. Tää on vittu paikka. Mulla ei oo vittu piirimattoa ollenkaan. Sulens.
En mä halua tätä.